tervetuloa tälle kanavalle. Mä oon nimeni Jaana-Maria. Mä oon täällä tekemässä intuitiivista runonluentaa näin juhannuksen kunniaksi. Mulla on tässä Tommi Tabermannin Ihme nimeltä me runokirja. Ja mä täältä ajattelin sitten intuitiivisesti ottaa runot. Mulla on tässä sellainen ajatus, että yhden runon lukisin sinkuille, jotka siellä juhannusta viettää sinkkuina, ja sitten toisen runon ottaisin parisuhteessa oleville. Mitä se Tommi haluaa meille viestittää, rakkauden sanomaa sekä sinkuille että parisuhteessa oleville. Katsotaanpa. Eli Tommi, mikä olisi sopiva runo sinkuille tänä juhannuksena? Mitä haluaisit viestittää? Katsotaanpa. Tämä. Eli mä otan tämän vasemmalla. Tässä on nyt kaksi runoa. Mä otan vasemmalla tähän nyt. Tämän Tommi sanoi, että tämä se on. Ei tuo oikealla vaan vasemmalla oleva. Okei. Eli sinkuille Tommin runo. Jätä yksi kortti hihaan. Jätä yksi ovi raolleen. Jätä pullon pohjalle tilkkanen. Jätä tuoksu yöksi tyynyliinaan. Jätä nauru kansoittamaan yksinäinen huone. Jätä jotakin pientä ja kevyttä kasvamaan järkyttävän suureksi. Jätä niin paljon itsestäsi, ettet enää koskaan ole kokonainen ilman sitä. Se oli sellainen vähän niin kuin kehotus teille sinkuille. Saatte itse miettiä, mitä se voisi tarkoittaa teidän elämässä, mutta niin, jätä yksi ovi raolleen aina. Sellainen viesti tuli sinkuille Tommilta. Ja katsotaan, mikä olisi sitten parisuhteessa oleville, mikä runo sopisi tähän hetkeen. Tommi, tuopa meille sopiva viesti, sopiva runo tähän hetkeen parisuhteessa oleville. Tämä. Kukaan ei niin kuuro kuin rakastava. Ei kuule pahan kutsua. Kukaan ei niin sokea kuin rakastava. Ei näe muita teitä kuin sen oikean. Kukaan ei niin oikeassa paikassa kuin se, joka rakastaa. Paikassa kuin paikassa rakastettunsa sylissä. Kukaan ei niin olemassa kuin se, joka rakastaa. Niin, että itkee onnesta ja niiden puolesta, joille ei rakkautta ole suotu. Voi, että melkein kyynel tuli tuon viimeisen lauseen myötä. Tämä oli teille sinkuille sitten meidän parisuhteessa olevien viesti, että teilläkin on rakkautta elämässä ja teitäkin rakastetaan, vaikka ehkä ei vierellä just nyt tällä hetkellä ole ketään. Se rakkaus on löydettävä itsestä ja sitä kautta sitten uskon kyllä, että rakkaus tulee kaikkien elämään, jos todellakin jättää yhden oven raolleen eikä piiloudu sinne omien pelkojensa ja omien, mitä nyt sattuu olemaankaan sen rakkauden tiellä. Että tällaiset viestit halusi Tommi lähettää meille kaikille. Toivottavasti nämä oli sopivat teille tähän juhannukseen ja oikein mukavaa
juhannuksen jatkoa sinne Suomeen. Täällä meillä ei oikein juuri juhlita juhannusta, mutta mä tässä nyt silti ajattelin juhannuksen kunniaksi tehdä tämän pikkuvideon. Kiitos kun olit siellä kuuntelemassa ja mukavaa juhannuksen jatkoa ja kesän jatkoa myös.